Mistä hän on päädytty, että Miss Suomi Vivi Pumpanen hyppälee auton katolta Punkaharjulla järveen? No sen takana on nää kaksi valopäätä. Ja ketäs nää nyt sitten on? No tää on Janne ja tää on Kaetsu. On muutama pikkunen nippeli ja nappeli, mitkä on sun ehkä hyvä tietää näistä kavereista. Ensinnäkin nää on tämmösiä kylähulluja. Nää on kehitellyt tänne Punkaharjulle liane ja sun muita juttuja, mitä ne sitten harrastelee ihan keskenään. Toinen juttu, mitä ne tykkää tehdä, on häiritä kesämökkinautoita kaikilla mahdollisilla pärisimillä, mitkä nyt ylipäätään veenpällä pyssyy. Mut yhtenä kesänä tää lähti ihan täysin lavasta, kun jätkät sai käteen. To ihan vitusti ponneen. No briljanttina bisnesmiehenä pojathan päätti heti laittaa fyrkan pohkilla ja investoi tämmöseen avopemariin. Ja voi että miten hyvä investointi olikaan. Paikallisella pimpsarimsella, niin sillähän oli saanti tahto. Tästä intoutuneena pojat rupes pyörittää kotipilleitä. 5 euroa sisään ja vähän innokkaammat tyttäret ilmaiseksi. No sittenhän sitä piti lähteä vielä elevistelemään sillä aatolla tämmösiä tuunnitapahtumia. No paikalliset harrastajat, niin nehän otti nokkiinsa ja pojat olikin messissä yhtäkkiä laittamassa katuautokilpailussa. No eihän sinä hirveä Einsteinin tarvitse olla, että tajuaa, että eihän tämmönen elämäntyyli kauhean pitkälle vie. Ja niinpä ne pojatkin sitten joutu lähtemään omia säätöjään pakomaan. No onneksi tajusivat lähteä mahdollisimman kauas. Atlantin taakse, Kanadaan. Whistleri kohti lumihuppusia vuoria. Sinne vaan, vuolemaan sitä valakusta kultaa. Lumilautaalle päivästä toiseen. Siitähän ne oli aina unelmoina, että just pääsis lumilautaalle. Mut eihän ne knuckleheadit ollut mitään oppinut. Se oli vaan hups ja vanhat kotkutukset mielessä. Paikallisia naisia, piirpongeja, sekkoiluja pitkin hostellin käytäviä. Mut viimeinen niitti poikien arkku oli tää. Ford Econoline. Tällä matkalla testataan paljon tää saatanan lossi kulki. Ja lossihan kulki. Ehkä vähän turhankin hyvin. Pojat ajoi suoraan Amerikkaan. Road 199 ja pitki aina Kaliforniaa asti. Siellä ne päätyi sitten surffailemaan ja kutkuttelemaan senioriittoja. Mutta niin, monesti näillä kultaisilla pilivillä on myös se hoppereunus. Siihen se sitten Ford Econoline teki tänään. Olihan se jo vuodelta 79. Mutta kusessa ne pojat nyt sitten oli. Santa Barbarassa. Auto hajannut. Janne lähti ostamaan teltta. No niin, ne pojat sitten jäi sinne Amerikkaan jummiin kodittomiksi. Sen kommin niistä ei kukaan kuullutkaan mitään täällä Punkaharjulla. Ainoastaan kesämökkinaapurit on ollut iloisia, kun on ollut vähän rauhallisempia kesiä. Mutta kerran yhtenä kirpakkana kevätaamuna rupesi kulumaan naputusta kutostieltä. Se oli ihan selvästi tuttua naputusta. Se oli Hondamankin etunokka-akseli, mikä antoi täyttä vauhtia männälle, mikä hakkas taas viilattua pytyn kantta pitkin. Sieltä ne pojat oli tulossa takaisin kohti Punkaharjoa. Kukka ei tiedä, miten ne oli päässyt Atlantin yli. Oliko ne lentänyt, uinut vai tullut jollain kajakilla. Kukka ei tiedä mistään mitään. Mutta turhaan myötänsä yritetään arpoa. Annetaan poikien jatkaa itse tästä. Eba! Enää 200 kilsaa, niin ollaan back to Harjilla. Mieti muuten mikä tsekä, että Mankin avain oli tallessa ja lentokentästaffi oli laittanut sen jemmaa sitä ovelta. Joo, ihan hirveä tsekä. Kuule, oikein ollut ikävä tota moppua. Toisaalta, on se ihan hyvä juttu, kun ei meillä olisi ollut edes rahaa junalippua. No todellakin. Ja aina yhden Helsingin Harjun välin mopollakin taittaa. Yhden? No tää on kyllä mulle jo toinen kerta, tää on ihan perseestä. No älä nyt ala hitsaa. No ei, menneet on menneitä ja asita aika. Mitä muuten luulet, onkohan Harju muuttunut paljon tänä aikana? Niin, no onhan tässä ollut reissussa jo aika monta vuotta. Mitäs muuten niinku... Mietit, että ruvettais tekemään, kun päästään sinne. No kerätään jengi kasaan, räitäis tuntteja koko päivä. Eikä kun niinku ylipäätään ruvettais tekee. No kesällä mulla ei oo mitään. No mitä sulla on mielessä? No niin hyvä, kun kysyt. Mä oon miettinyt tätä jo aika pitkään. Koko lentomatka. Varmaan pisimpää, mitä oon ikinä miettinyt. Meidän pitää ruveta tekee viihdettä. Tehdään sketsisarja. No ketkä siinä sit näyttelis? No ite tietenkin. Viihdetähti. Sehän olisi aika cool. Se olisi vähän niinku Sproosnoukkaaja. No nimenomaan. Mä olis palpailla menee ja... Mietin mitä siistiä. Ois meissä sä? No minkälaista komiikkaa sä oot miettinyt? No ihan parasta. Mulla on jo eka jakso mietitty. Keksin lentokoneessa. Mieti semmonen ridiculous good looking woman. Semmonen... Nousis merestä. Silleen samalla tavalla kuin Halle Berry, James Bond. We'll be right back.
Lissu! Wayne! Sano pruseks vaan! Okei, no pruse... Käytä useinkin tällaisella nettitreffeillä. Joo, aika usein. Mun duunissahan on ihan älyttömät työajat. Tosi paljon yötöitä ja ei oikein lomittajakaan meinaa löytyä. Mitä sä sitten niinku oikein teet työksessä? Mä oon supersankari. Mä pidän yllä maailman rauhaa ja suojelen Punkaharu Cityä. Hyvä joo. No käytännössähän mä nyt vetelen tää nahkapuku päällä rallia vaan tuolla kaupungilla öisin. Sä oot sä sitten joku masokisti vai? Mä en kyllä lähde sellaisen peliin ollenkaan. En mä, mikä masokisti on? Mä oon Batman! Yeah, we skip the Mars, we go straight to the moon! We'll be the first humans to fly there after Nazi flew there 1945! Yeah, that's why I have my rifle thing with me, because you never know with those Nazis! Yeah, watch out Nazis, we have to come to the moon to kick your arses! Yeah, we are PASA, Peace on the Astronaut, save system all over the world! Yeah! Olli, wish us the good luck! Wish the good luck! Yeah! Now we're going to the space! We go to moon! It's the countdown, baby! Countdown, baby! 10, 9, 8! Fuck the shit! 1! Hey, what is that sound? What the fuck? Nothing happened! You moron, it's the brake button! Oh, who moron uses brakes in space? Push the gas button! Alright, let's go! Ensimmäisenä iltana sinne mittailtiin tiluksia, toisena iltana jo sitten päästikin rouhimaan. Joo, kyllä. Kyllä, kyllä. Hei kuule Jarmo, otapas pikku hetki, minä vaihan tuolta puolta tuosta nopeasti. James, vaihan puolta. Tupi, anna mennä. No niin, mihinkäs me Jarmo jäätiinkään? Joo, kuule, totta kai mulla handsfree. En mie rupee mitään lakia rikkomaan. Joo, kyllä. Ihan normi kansalainenhan mie on, vaikka sen lottoputin voitinkin. Kyllä. Kyllä. Ja uuden auto vai? Joo, ostin kuule uuden auto. Ihan kuule Lindholmilta semmosen auto, joka ei kuluta bensaa ollenkaan. Kyllä. Joo. Ai, miten mahdollista vai? No, lottovoitteille kaikki on mahdollista. Joo, kyllä. Kyllä. Ite kuitenkin joutuu vielä rouhimaan. Kyllä. I'm coming out for now and I'm feeling fine. I'm... Täällähän homot hoilaa. Moi Mika. Helkata hyvä, että satuit paikalle. Miksi? No meni sopimaan nettitreffit ja nyt vasta tästä tajusi, että sehän voi olla joku hirveä luuska. Kuka? No se muija. Aha. No kato, eihän mä voi mitään läskiä käydä panee ja suomalaista näistä 65% on liikalihavia tai muuten vaan rumia. Aha. Mun vartalo voi yhtyä vai täydellisen vartalon kanssa. Aha. Kato, 4% rasvaa. Oho. Nyt, otatte neilika ja odotat tässä. En ota. Mä menen tonne sillalle piiloon, ja sit jos on joku oikeesti hyvän näköinen, niin sit mä tuun sieltä esiin. En mä pysty tämmöstä. Nyt ota ton nelikaan ja turpa kiinni! Moi. Sulla on nelikka. Joo. Lähdetäänkö vaikka tonne jatkikiskalle? Mennään vaan. Odottakaa, mä oon tulossa yhtymään mun täydellisen vartalosuuntaan, siis se neilikka on mun! Siko! Ihme perho! Joo. Ihan ihme perho.
Mä haluun viikon navetassa seistää, eikä sinne mitään muuta kuin silikkoa pasko! No, olit hyvin sketsei. That was pretty awesome shit! Mutta mun munaa ei kyllä julkisesti sun munaa koske. Mitä? Miks sä sekoilet? Eihän nyt oikeesti munat koskis. Siellä olisi joku tekodildo. Ei näitä nyt tarvitse oikeesti tehdä movie magic man. Hei, sit mä oon messissä. No niin, hyvä. Nyt vaan rupeat keksii ite lisää sketsejä, niin saadaan kokonainen sarja. Hei! Mitä? Mä keksin sketsin, tai siis jakson, tai siis sarjan, tai siis semmosen. Nyt jo. Joo. No. Kato. No, kerro. Matkalla. Noni. No kato, siinä jätkä olisi niinku avannossa ja sit se lähti siitä, että kun nousi sit sieltä ylös, niin sit se on ihan hauska, kun siinä jätkä olisi niinku talvella avannossa. Mä oon Kaitsu ja sä katsot Pistamafia Winter Special. Onks jäpäällä yhtään juomaa? Tässä tätä. Saaks vähän? Et saa. Howdy, partner. Kuis kulkee? Että how is hanging? Kuules, kaveri. Tää on mun reikä. Yeah, that's right, joo. Totta turisti. Eihän me nyt samalla reijällä voida. Of course we can, Luke. Sinne menee. No tämähän nyt on aivan epäkorrektia. Helvetin häiritsevää pilkkiä samalta reijältä. Relax, dog. Et sä hurtta kato mua häiritse. Ai en häiritse, no eikä minä nyt perkele omalla reijällä ketään häiritse. Kenen reikä? Minun reikä? Kenen? Minun? Ei ole sinun reikä! Minun reikä! Minun! Stoppa nyt! Teoriista Fish on the Hole, silakka ja sitä rataa hiljaa. Hop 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 hop. Shut the fuck up! Perskeläs jäi jarru asentamatta. Joo, se on ihan paska. Siinä hirtti kaasari kiinni. En mä ois muuten tuonne penkkaan ajanut. Ja tää Simano tehoputki on ihan ylikuumentunut. Olitteko sitten ne pojat, ketkä tulivat minulle sitä monkeyta kauppaamaan? Oot se Röpönen? Minä olen. Joo, se Röpönen, joo, olet. Tässä uhkaavasti näytti nyt kyllä siltä, että tässä on jotain vikaa. Ei siinä mitään vikaa ole. No itsehän te aivan äsken sen saman asian minulle mainitsitte, että siinä on vikoja. Hei, jos Kake sanoi, että siinä mitään vikaa on, niin kai Kake se paremmin tietää kuin sinä, joka luulet, että siinä on jotain vikaa, mutta et kuitenkaan tiedä, että onko. Niin, ei siinä mitään vikaa ole. No minähän aivan omilla silmillä kyllä näen tämän koko tilanteen ja tässä näytti olevan vikaa. Et sä mitään nähnyt. Nyt se nimi siihen paperiin. Mikäs tämä paperi nyt sitten onkaan? Kauppakirja. Nyt se nimi paperiin. Jaa, no en kai minä nyt tiedä. Nimi paperiin. No ei kai tässä nyt sitten niin paljon häviä. Siinä niin.
Oikein. Se olisi 500 €. Jaa, meillä oli kyllä puhe, että 100 lähtee. No täällä lukee, että 500 € ja sulla on nimi paperissa. Niin sun nimi on siinä paperissa. Jaa, no niinhän se tuntuu olevan. No tuota niin, otetaan sitten tuolla noin ja minä sitten otan tämän ja saadaan tämä homma alta pois sitten näin. Niin. Lainaatko pyyhettä? Totta kai. Ota sieltä. Mitä se Reino luulet? Onkohan nämä mun vaatteet ihan hautajaisiin sopivat? No vai jo, ne on jäätävät. Hyvä. Onks sulla jäänyt lisää makkaraa? Tässä tätä. Saaks yhden? Et saa. Meniköhän pikkasen överiksi. Tuoksumaa ja kaksi pilven hattaraa, niin verkkaalleen hui päivän paisteeseen. Ja kaksi... Loppu se tango paska! Tää on Piisosen matso ja sit on mulkut! Mie on kaissu! Mie on liekeissä, panna menee, antaa bensaa! This is motherfucking hot shit. Don't eat the yellow snow. Why not? This is fucking tasty. Oh. This is ultimate Bisoni Mafia ice fishing. Yeah. There is this big hauki. And one time he ate one of my friends, Tom. Yeah. It looks like this now. Yeah. I'm gonna go there and I'm gonna kill it. Yeah. And I'm the Janne's wingman. Hi. Everybody is okay. Yeah. Yeah. Now I'm gonna go there and I'm gonna kill the bad hauki. This is so cool. Yeah. Push it down. Push it good. Push it real good. Oh yeah! That's awesome! Fuck, this is so fucking cool! Janne is there and he is going to take the hauki down and I'm just wait here and I'm fishing. This is like normal pilkki fishing, you know. This is so jännä. Finnish jännä. This is so jännä. Now we just wait. This is the best moment. You can feel it in your tummy. You just wait what happened. Yeah. Tota... So. Tota... Pitäisikö se nostaa takaisin? Yeah, maybe we should take the Janne. Janne back. Where is Janne? Is Janne there? Oh shit. Janne! Ah, it's so fucking cold! Ah, my head! Ah, it hurts! Only wait here, I'm going to get some help! Yeah.
olisin, kun mä vein jo pohjat saanut siitä. Rokkakaa. Kiitoksia. No, oliko hyvä? Joo, jos totta puhutaan, niin ei tässä kyllä ollut mitään järkeä. Miten niin? Sehän oli ihan sika hauska. Varsinkin se kohta, missä jätkä söi sitä lunta kusisena. Olihan se ihan hauska. Mut miten herra Einstein meinas kuvata tommosen talvipätkän kesällä? Ei joo. Taitaa olla vielä vähän ne Whistlerin lumihuippuvuoret mielessä. Mut oon mä kyllä sen verran Einstein, että tajusin tankata mopo ennen kuin bensa loppuu. No miten mä sen oisin tankannut, kun meillä ei yhtään massia? Kyllä mä nyt sen tajuan, että se jossain vaiheessa loppuu. Niin, no siinähän oli se. Hei, me ollaan jo loppusuoralla enää harjulta ja sitten ollaan himassa. Sit vaan jengi kasa baanalle. That would be awesome! Mennään sit nopeesti päästä. Mutta onko harju ennalla? Hyytyykö vanha jengi? Irtoaako jäpiltä vielä trikit? Se ja paljon muuta selviää seuraavassa Biisonimafian jaksossa. Mutta sitä odotellessa kannattaa tsekata Viivin stuntti auton katolta ja sen ekstrat osoitteessa www.sub.fi/Biisonimafia.